Tänään juhlitaan 100-vuotiaista Turun palloseuraa. Lähdetään seuraavaan, mitä juhlapäivänä tapahtuu. Ystävät hyvät, tervetuloa juhlimaan tänään kanssamme. Tepsin kunniagalleriassahan on tähän mennessä 20 jäsentä. He ovat siellä Marko Rajamäki yhtenä jäsenenä ja tänään julkistetaan tuonne 11 uutta nimeä, joten tämän päivän jälkeen niin 31 nimeä niin on TPS kunniagalleriassa. Ja mä luulen, että pidemmittä puheitta mennään rapa nyt asiaan. Uusi jäsen ja jäsen numero 22 ei kauheasti TPS-yhteisössä esittelyjä myöskään kaipaa. Hän on nimittäin Timo Nummeli. Ollaan sitten jääkiekon puolella, ollaan sitten jalkapallon puolella, niin monien mielestä niin Numppa Timppa on kaikkien aikojen tepsiläinen. Ja mä luulen, että tähän arvioon yhtyy aika moni ihminen Turun ulkopuoleltakin, urheiluihminen Turun ulkopuoleltakin. Ja hän on virallisestikin tepsiläinen, vuoden tepsiläinen, kaikkien aikojen ensimmäinen vuoden tepsiläinen vuonna 1985. Hänen historiassaan on sellainen merkkipaalu, mihin varmastikaan kukaan urheilija Suomessa ei enää pysty. Hän on ainoa urheilija, joka on valittu Suomen parhaaksi jääkiekkoilijaksi ja jalkapalloilijaksi. Ja eikä se siihen jää, että hänet valittiin parhaaksi jalkapalloilijaksi ja parhaaksi jääkiekkoilijaksi. Hän on tietenkin myöskin Suomen mestari molemmissa lajeissa. Nyt on pakko sanoa, että nyt niin kun puhutaan niin Tepsin kaikkien pelaajien pelaajasta, niin kuin mun on pakko sanoa, että se on niin kuin Nummelini Timo, että se on niin täysin huikeeta, mitä se on touhunut ja miten se on pelannut. Miltä tuntuu tulla valituksi kunniagalleriaan? No onhan se nyt aina kunnia-asia ja osoitus siitä, jota hyvää on tehnyt, koska tuommoinen valinta kohdistuu itseeni, niin se on vaan osoitus, että jotain on tehnyt paljon ja kauan ja onnistunut siinä joten kuten. Mitä TPS merkitsee sinulle? No olen jossain yhteydessä sanonut, että että taitaa olla ainoa ihminen maailmassa, kun, tai ainakin Turussa, kenen virtaa mustavalkoista verta. Se on, kyllä se on niin kuin kaikki kaikessa ollut. Niin kuin jalkapallossa 10 kautta ja jääkiekossa sitten se vähintään se sama määrä, niin kyllä se on ylpeä olla TPS-läinen. Sitten numero 26. Liikuntaneuvos Göran Enkelman. Saapui Turkuun ja Tepsiin kaudeksi 1971 ja oli yhtenä johtavana pelaajana voittamassa 3 mestaruutta siinä 71, 72, 75 ja oli myöskin 70-luvun puolessa välissä Suomen A-maajoukkueen ykkösmaalivahti, pelasi 21 ottelua, valittiin 75 Suomen parhaaksi jalkapalloilijaksi. Ja varmaankin niitä hienoimpia hetkiä, tai hän on itsekin sanonut näin, niin maajoukkueen maalivahtina oli Wembleyllä Englantia vastaan 92 000 katsoja edessä. Suomi haras kunniallisesti vastaajan ja kaikkia Rooman ilta, missä Italia Göran Enkelmanin torjunnoilla niin pysyi nollilla. Miltä tuntuu tulla valituksi kunniagalleriaan? No onhan tämä siis hieno kunnia-asia ja kun silloin sain tietää ylipäätään Tepsin kunniagalleriasta, kun näitä viimeksi valittiin, niin ajattelin, että no joo, mua ei varmaan tule koskaan valitsemaan, koska eihän mun mitään semmoista isoa historiaa ja tarinaa kuitenkaan pitkää, siis vuosikymmenien tarinaa on Tepsissä. Mutta että nyt olen eri mieltä ja olen tosi kiitollinen ja otettu siitä, että on valittu ja päässyt tähän kunniagalleriaan. Mitä TPS merkitsee sinulle? No, mä olen sanonut, että oikeastaan TPS on niin kuin se mun jalkapallojoukkue. Vaikka mä olen Lahdesta kotoisin ja siellä niin kuin kasvanut Lahden reippaan touhuissa, niin kuitenkin TPS on se seura, missä mä olen saavuttanut paljon, missä mä olen viihtynyt erittäin hyvin. Ja niin kuin nytkin näkyy, niin Turku on edelleenkin kotipaikkakunta
monien vaiheiden jälkeen tullut taas takaisin tänne näin, siis lähinnä töiden takia ollut pois täältä. Ja, niin, kyllä TPS on se, sanotaan, the jalkapalloseura mulla. Ja numero 30, Mika Aaltonen. Tepsi oma kasvatti, Mika Aatsi Aaltonen nousi omista junioreista edustuksen mukaan 1980-luvun alussa 82 ja pelasi lopulta urallaan yli 2500 peliä Tepsin paidassa. Teki huikean uran. Kaikki tietenkin muistaa Mikan siitä lokakuisesta maalista Milanon San Sirolta ottelu 12 minuutilla, millä TPS otti varmaankin se seurahistoriansa merkittävimmän yksittäisen voiton. Aaltsi oli sitä ennen kuitenkin jo maaleilla pudottamassa itävaltalaista Admira Bakkeria ja muutenkin 80-luvun lopulla tässä Tepsin euromenestyksessä mukana. Teki kansainvälisen uran, totta kai italialaiset kiinnostui tämän jälkeen Mika Aaltosesta. Hän teki Interin kanssa sopimuksen, mutta pelasi loppujen lopuksi Boloniassa, Serie A:ssa, kautta aikaan ekana suomalaispelaajana. Miltä tuntuu tulla valituksi kunniagalleriaan? Ihan mukavalta, koska sitten niin sit toinen juttu oli vielä, että niin tunnen ja muistan niitä ihmisiä, jotka nyt valittiin. Ja kiva nähdä niitä tuulista ja olla näin lämminhenkisessä tilaisuudessa mukana. Entäs, mitä TPS merkitsee sinulle? Mä oon syntynyt heidän geenillä, mennyt naimisiin Turun tuomiokirkon vanhemmassa osassa. Turun nappulaliiga ja Turun palloseuran kasvatti ja pelannut koko uran Suomessa näissä seuroissa. Niin mulla se on kuitenkin tosi tärkeä seura, jolle toivon koko ajan menestystä. Numero 31 on Kim Suominen. Viime syksynä ennen aikojaan täältä lähtenyt TPS, oma junnukoulu kasvatti, joka nousi edustusjoukkueeseen samoihin aikoihin. Kun Rapa sinä vuoden nuorempana tuli aina sen vuoden vähän jäljessä sua tietyllä tavalla. Pelasi Tepsi edustuksessa 260 matsia, oli mukana myöskin 1980-luvun lopun hienoissa Eurocup-ottelusarjoissa. Oli mukana voittamassa Suomen Cupia 91 ja 89 sai hopeeta, teki myöskin hieno ura ulkomailla, pelasi Ruotsissa IFK Norrköpingissä, Pekingissä ja sen lisäksi Admira Wackerissa. Ei ollut varmaan sattuma, että just siinä joukkueessa pelasi TPS Eurocup vastustaja. Sen jälkeen toimin välissä yrittäjänä, mutta viimeiset 10 vuotta niin erittäin arvostettuna juniorivalmentajana TPS P17 ikäluokan junioreissa. Ja Kimi oli humani, fiksu, ymmärtäväinen persoona, joka ymmärsi vähän niitä hankalampiakin jalkapalloalkuja. Ja hän opasti ja kannusti nuoria niin siinä lajissa, minkä suhteen hän oli asiantuntija, mutta myöskin vähän muissa elämään liittyvissä asioissa. Me ollaan saatu elää tai hieno retki se aika, kun se kesti. Mutta mennään nyt eteen täällä Lapasesta. Kimi pelaajana on ehdottomasti niin, että kun me pelattiin peliä tai kun me harjoiteltiin, mä en tiedä, Altsi oli siellä mukana silloin lausteella, niin me oli joka asiasta kisa ja me kilpailtiin. Ja mä kerroin sen jo aiemmin jossain vaiheessa, että laustelo siellä lähellä, missä Mika asui, ne Pormestarin kadun kenttä, se on hiekkakenttä. Ja me oltiin siellä aina treenaamassa ja potkimassa, eikä siellä mitään kännyköitä muita ollut. Ja oli sitten tapana se, että sieltä sitten kotiin, Kimi asui siellä koululla, niin suurin piirtein sama etäisyys siitä, koululle päin mentiin sitten, missä asuttiin. Kimi asui suurin piirtein sama etäisyys kuin mä, mutta reitti oli se eri, lyhyin reitti.
Niin se kertoo ehkä siitä, että mitä me sitten niin kuin kilpailtiin. Me lähdettiin siitä aina pallon kainaloon, napikset tietty jalaskoilun vaihtoehtoja. Siitä täysillä. Niin kuin kysymys oli se, että sä juokset täysillä ja soitetaan lankapuhelimen, sä väännät äkkiä sit 02 ja blablabla, mitä sä väännät siihen. Ja jos puhelin soi siellä toisen kotona, niin sit sä hävisit. Siinä oli yleensä se oli niin, että se on varattu, koska se sanoo, että kaikki näet, meiltä onneksi kaikki tietää, millainen, no Kasper ei tiedä, mikä on käynyt tommonen vääntöpuhelin. Niin, tai lankapuhelin, anteeksi. Niin. Ja kaikki pelis liittyen, mitä me juteltiin pelistä, saatiin hieno vinkkejä Altilta ja Tommilta ja monelta muulta Heseltä ja monelta muultakin. Niin meille se oli aina voittamista. Me aloitetaan peli, me halutaan, että me voitetaan, me tullaan pois. Ja me oltiin sitten niinku sillä limitillä, mitä tuomari sallii, niin me niinku toimittiin siellä kentällä. Ja se kertoi sen, mitä Kimi oli pelaajana. Hän ajatteli niin, hän keskittyi niin. Ja se asia, mitä Kimi onneksi sai kokea, hän voitti mestaruuden. Hän voitti sen vain TPV:n joukkueessa. Ja mä tiedän, että se ryhmä oli ja myös yksi semmoinen, että ne ajatteli niin kuin mentaalisesti, niin se oli kiva, että hän sai kokea sen. Valmentajana Kimi oli sitten päinvastoin. Hän oli niin, että U17 joukkueet, eli B-junnuja, niin sen aikaa, kun Kimi oli siinä 10 vuotta, hän valmensi ja keskittyi koko ryhmään. Kulutti siihen valtavan määrän energiaa, valtavan määrän aikaa, huomioisi jokaisen yksilön siellä. Ja se on semmoinen, mikä tämän seuran pitää ottaa Kimistä mukaan. Sä huomioit jokaista, siellä on joku, ketä ei ole niin lahjakasta, ei halua ehkä niin paljon pelata, ei halua niin paljon harjoitella. Hän on ihan yhtä tärkeä kuin ne muutamat tähdet siellä. Ja Kimi pystyi sen taitavasti tekemään niin, että se huomioisi kaikki, koko ryhmän, Antonin peliaika. Monta poikaa, kun olisi lopettanut, sanoi, että okei, kyllä mä nyt sit voin tulla, kun sä oot tossa. Pyöritti iso pelaajaryhmää, erittäin rakastettu, teki sen niin, että se ei ollut pois niistä huippuyksilöistä. Siellä on Jappe Jalosta, siellä on, pelaa tänään toivu, tai ehkä pelaa tänään, siellä on ollut Pyyhtiä ja niin poispäin. Se on ehkä se, mitä tämän seura pitää tehdä. Ja pitää olla valtava määrä pelaajia ottamatta pois niiltä huippuyksilöitä. Kimi oli aika hyvä. Kiitos. Kiitoksia, Rapa. Ja nyt mä pyytäisin Lindan ja Kasper Poja sieltä eteen. Niin. Toivotetaan vielä kertalleen, niin onnittelut kaikille uusille kunniakallerien jäsenille. Erinomaista lauantain iltapäivää. Miesten ykkösen kymmenettä kierrosta mennään, mutta tänään ei ole ihan mikä tahansa ottelu. Tänään tosiaan juhlitaan Turun palloseuran 100-vuotista taivalta. Eli tänään pelataan Tepsin 100-vuotisjuhlaatteluun, niin mitä fiiliksiä se teissä herättää? Ihan valtavia muistoja. Mä oon ollut täällä pikkupoikana oman pappani kanssa, ja siitä on jo vuosikymmeniä. No nyt täällä oman isäni ja lapseni kanssa, ja hän sitten pappansa kanssa, niin hieno tunne. Melkein 100 vuotta tässä niin kuin kannatettu TPS ja suvussa. Aika hyviä, että mä itse enemmän tuon jääkiekkopuolen ihmisiä, mutta sitten kun tuolta moni tuttu kyseli tänne tulemaan sitten joukon jatkeeksi, niin päätin tulla sitten, että jalkapallo ei muuten lajina oikeastaan juuri yhtä tuttu, mutta ajattelin, että tämä nyt hieno seuraa tulla juhlistamaan tämmöisenä päivänä. No mitä Tepsi teille yleisesti merkitsee? Mä seuraan tosi aktiivisesti Tepsin touhuja ja olen TPS Forkalla ja luen ottelutapahtumista ja katson kaikki pelit ruudusta ja aina kun päästään tänne, niin ollaan täälläkin. No vähän sama juttu iskän kautta seuraan ja olen itse pelannut jalkapalloa ja nyt poikani pelaa Helsingissä tosin, mutta Tepsi-perhettä ollaan. No kyllä Tepsi on mulle semmoinen ollut, että se on ensinnäkin meille ollut semmoinen, niin kun mulla puoliso on myös täällä paikalla, niin meille niin semmoinen parisuhteessa semmoinen yhteinen harrastus, että ollaan monta vuotta niin Tepsiä seurattu ja että se on semmoinen arjen piristäjä, että tarkenaan aina jotain vähän mitä odottaa. Että. No miten te luulette, että Tepsin käy tänään? 3-0. 2-1. Mäkin olisin sanonut 2-1.
No, Tepsillähän on mennyt nyt ihan kohtalaisen vahvasti. Kyllä mä nyt uskoisin, että tämmöisenä pelinä ja tämmöisenä päivänä, kun on yleisöäkin tulossa paikalle, niin voittohan tulee. Koljaakossa Turussa tilanne, kun peli saadaan käyntiin. Maeta puskee pallon ulos. Katsotaan, mitä lähtee. Rantanen lataa ja takakulma pölähtää! Komea laukaus. Daniel Rantanen maalintekijänä. 23 minuutti. TPS johtaa 1-0 juhlaotteluaan. Vastaan erinomainen syöttö. Rönnbergillä on tilaa. Rönnberg tulee 2-0! Näin on TPS ottanut ison niskalenkin 100-vuotisjuhlaottelussaan. Simo Roihan upea peli. Linus Rönnbergin hieno maltillinen viimeistely ennen kaikkea. Sergei Lasaren voimaton 2-0 TPS johtaa, kun 26. peliminuutti on menossa. Maalintekijänä siis Linus Rönnberg numerolla 17. Taimi ottaa rajaheittäjän taiteelliset vapaudet ja sitten saadaan pallo liikkeen. Nyt on hämäläisellä tilaa. Tämä näyttää tyhjää pois ja lähtee laukomaan ja se on 3-0.
Kasper Hämäläinen on juuri oikea mies maalaamaan juuri tässä nimenomaisessa ottelussa. Niin pitkä historia Kappe Hämäläisellä on TPS-paidassa, että hänen jos kenen kuuluu saada nimensä tämän ottelun maalintekijä tilastoon. Tämä on loistava loppu TPS:n vahvalle ensimmäiselle jaksolle. Kasper Hämäläinen saa aivan liian paljon tilaa, käyttää se täysimääräisesti, tarkka laukaus takakulmaan, 3-0. Ja selvittää tilanteen. Taimi pallo boksiin. Nyt on Hämäläisellä paikka. Ja 4-0! Kasper Hämäläinen taitaa pistää tämän pelin jäihin. TPS on ollut ottavana osapuolena koko toisen jakson alun. Tilaa ei paljoa vaadita. Kalle Taimi loistavasti pitää pallon pelissä. Hyvä syöttö Hämäläiselle ja jälleen tarkka laukaus takakulmaan. Lasarev on nyt antautunut neljästi ja joka ikinen kerta pallo on ammuttu samaan kulmaan. Kasper Hämäläisen juhlaottelun toinen koppa ja 4-0. TPS tulee tekemään sen, mitä tämä lähes 4000-päinen yleisö tuli tänne katsomaankin. 100-vuotisjuhlaa juhlistetaan pistämällä KPV-takotelon oikein kunnolla. Vieläkö Jakonen tekee viidennen? Kyllä tekee! Olli Jakonen kruunaa tämän illan. Voittoon! Voittoon! Kuten TPS! Voittoon! Kari TPS! Valtavasti parempi olla. Turun palloseura on möyhentänyt KPV:n aivan täydellisesti. Tästä tuli TPS:n valtaisa näytös ja se huipentuu lisäajan viime hetkillä. Olli Jakonen 5-0. Nyt ei jää sitten kyllä enää yhtään mitään epäselvyyksiä. Samalla hetkellä Juho Nieminen puhaltaa tämän ottelun päättyneeksi. 5-0 TPS voittaa tämän ottelun.
Kiitos Tepsi! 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 Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Tepsi, paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Tepsi, paljon onnea vaan. Näin alakerrassa haastattelu valmiina. Juri Kinnunen, taisto on tauennut, selvä 5-0 voitto. Vedetään ensin matsi yhteen. Millaiset fiilikset pelistä jäi? Aika saakeli hyvät. Me oltiin tänään villieläimiä. Me oltiin kaikki eläimiä tänään. Jotenkin tämä vähän niin kuin herkkää miestä vähän tunteelliseksi tämmöinen peli. Ja tämä koko yhteisö ja Tepsi ja 100 vuotta ja se tarkoittaa mullekin aika paljon ja sit me vedetään tommonen show tohon kentälle, niin teki aika nanna. Pakko kysyä tosta, kun ennen pelialkua se viivästyi toki seremoniittakin, jos kannattaa pisti tuossa melkoista soihtusouta sun muuta pystyyn, niin aika isommalla meininki oli. Millainen fiilis oli kentällä seurata sitä? Aika siisti, kyllä tohon tottuisi, niin kuin, että olisi joka peli tollaista, mutta se on vaan, taitaa tulla aika paljon sakkoa, mutta se on pieni juttu tohon, että kyllä se oli. Kyllä oli tänään oli mahtava pelaaja, niin kuin mä sanoin, että oli niin kuin ihan älytön tunnelma ja se huomaa, että tämä oli tosi tärkeä päivä Turulle ja Tepsille ja ei tunnelma oli semmoinen, että ihan sanoin kuin kuvaamaton. No tuossa viittasit siihen kanssa, että sulla on myös pitkä historia nyt TPS:n kanssa, niin mitä se sulle merkkaa pelata tässä 100-vuotisjuhlaottelussa ja kuten sanottu, tällainen näytös, tunnelma ja kaikki? Ei sitä voi sanoa kuvailla tai mitään. Kyllä tuossa taisi tulla vähän tippalissia tuossa, kun käveli tuossa tolleen, vaikkei sitä silleen tajuu, mutta kyllä tämä merkkaa mulle ja koko, niin kuin mä sanoin, Tepsille ylipäätänsä, niin seurana mun mielestä ihan pitäisi olla tuolla top ykkösessä seurana, että miten esimerkiksi meitä pelaajia kohdellaan ja ollaan saatu se niin kuin kaikki tuki siihen, että voi pelata jalkapalloa ja nyt me tehdään tämmönen show ykköseen, niin on tää niinku ihan uskomaton, että kyllä mä veikkaan, että KPV:kin jätkillä oli ihan kiva pelaa tossa, vaikka ne nyt ottikin turpaa, mutta niinku on tää niinku suomalaiselle futaajalle, ykkösessä pelaavalle futaajalle, niin en mä tiedä parempaa.